Maanäytteenotto. Näytteenotto aloitetaan suunnittelemalla näytteenottopaikat. Jos tilalla on tehty ympäristösitoumus, tarkistetaan viljavuustutkimukseen liittyvät ohjeet ympäristökorvauksen sitoumusehdoista Viljavuuspalvelun kotisivuilta. Rasiat numeroidaan näytteenottosuunnitelman mukaisesti juoksevasti, veden kestävällä tussilla rasian päätyyn, ei kanteen. Näytteenottomenetelmistä hajapistemenetelmä on yleisin. Tutkittavalta alueelta otetaan maalajikohtaiset näytteet tasalaatuisista kohdista välttäen pellon yleisestä kunnosta poikkeavia paikkoja. Osanäytteitä otetaan vähintään 7 näyterasiaa kohden, siten että rasia tulee täyteen. Pisto tehdään koko muokkaus- tai kyntökerroksen syvyydeltä. Osanäytteet tarkastetaan silmämääräisesti ja niistä poistetaan roskat, kivet ja mahdollisesti mukana tullut pohjamaa. Samalla poistetaan myös juuret sekä mahdolliset kasvinosat. Kannet suljetaan huolellisesti ja näyterasiat pakataan tiiviisti sopivaan pahvilaatikkoon, suurin numero pohjalle ja pienin päälle. Tyhjä tila täytetään sanomalehdillä, jotta rasiat eivät pääse liikkumaan ja kannet pysyvät kiinni. Tutkimustilaus kannattaa tehdä sähköisesti tilauslaaripalvelussa, jolloin samalla voi merkitä näytteet kartalle. Voit käyttää myös perinteistä tilauslomaketta. Mikäli tulokset halutaan viljavuuskartalle, tällöin mukaan täytyy liittää työkartta, jossa näytenumerot on merkitty lohkoille. Vaikka et haluaisikaan kartallista tulosta, merkitsemällä näytteet tilauslaarin kartalle saat helposti lohkotunnukset tilaukselle. Tutkimustilauslomake, mahdolliset kartat ja muut liitteet pakataan muovipussiin laatikon kannen alle. Näytteet postitetaan Viljavuuspalveluun. Rasiapakkauksissa on valmiiksi maksettu osoitekortti, jonka käytöstä veloitamme laskun yhteydessä voimassa olevan hinnaston mukaisesti. Näytteet voidaan lähettää postitse myös asiakaspalautuksena tai pakettiautomaatilla. Tutustu myös Viljavuuspalvelun sivuilla näytteiden keräilypalveluun, jota suoritetaan maatalouskaupoista. Tilaamalla näytteenottopalvelun Viljavuuspalvelun kautta säästät aikaa sekä varmistat, että näytteenotto suoritetaan oikealla tavalla ja riittävällä näytetiheydellä. Näytteenottaja merkitsee näytteenottopaikat kartalle sekä valmistelee tilauksen ja toimittaa näytteet Viljavuuspalvelulle. Kysy lisää näytteenottopalvelusta Viljavuuspalvelulta ja tutustu myös videoon, jossa opastetaan tilauslaarin käyttöä.